Edasi erasektorisse. Advokaadibüroo Sorainen on Baltikumi aasta advokaadibüroo vist olnud aastaid ja vaatasin, et 3 viimast aastat on seesama tiitel teile järjepanu tulnud. Ja oma edu aluseks nimetatakse omaniku ja vanempartneri poolt inimesi. Vanempartner Agu Sorainen nüüd räägibki meile, kuidas luua ettevõttele hea maine, et neid häid inimesi sinna saada. Palun. Tere hommikust, lugupeetud ministeri ja külalliset. Mulle helistas Tiina Keskylä siinä meni nädal takaisin, kasta on tänään kohdalla siinä. Siellä niin. Sain arvua, että sulla oli synnipäivä parasta takaisin, että vielä hilinen nuut soovin heat synnipäivää. Mulla on siitä antu teema, kuidas luua ettevõttele hea maine. Ja meidän byrolla on kohe varsti 20 aasta pitu tulemas nyt siinä järgminen juuni. Ja sellega seoses mulle meenus Warren Buffett on kunnakin öelnyt, että firmalla voi ottaa 20 aastat ehittää hea maine ja sille voi hävittää 5 minuutika. Ja mä sydämessä lootan, että herra Buffett ei myönnut sitä meidän tulevasta firmapituukuta sitä ykläs. Aga no, eeldates, että herra Buffetti väite pea paikkaa, että se voi ottaa 20 aastat aikaa ehittää hea maine, niin sellega saa ehittää väga paljon köikkeä muutkin peale maine ja selle ajaga jo muutukin hävittää paljon sitä asiaa. Ja minun arvosta niin hea maine tuleekin elköikin sellestä, että on suunnut pikkaa ja välttitä vikasit, missä oleks tullut tavallikuksi. Ja hea maine ei tule kiireesti, kun ei tule kausaltus. Kinlasti me olemme kohannut inimisiä, kes sellaisia vyöraita inimisiä voi tuttavaa, kes kohe suht alkuisessa ytlevät, että sä voit minut usaltata kyllä. Niin, mulla on yksi ettepanek, niin alatti siis peab kohe sellainen suur punainen tulukkene hakkaamaan pölemaa ja samutin on siis maineekaan, että niitä asioita ei tule kiireesti. Minun mielestä Eestissä on yltiselt sellainen hea maine teemana, niin hakkannut sellaista erillistä tähelepanua saamaan alles viimeisen, voi olla niin 10, voi maksimaaliset 15 aastan juoksuvat. Kun mä itse tulin siihen tööttämään umpes 25 aastat takaisin, niin väkä vähän minun arvosta keeki pyörässä tähelepanua niin healle maineelle. Oli kyllä, rääkittiin heatesta ärimeistestä, aga no heat ärimiehet tuolla olit sellaiset, kes olit väga kiireet ja vahesti kun niiltä tömpasit naha yle körva kelleltkin teiseltä, niin se pikemminä kuin nende heat mainet ärimehen ainut kinnittas. Et kindlasti sellainen hea maine, selle sisu on ajaga väga paljonkin muuttunut ja muuttuu koko ajan. Nyt on siis teisitti ja paljon ytlemme nendest ärimiestestä, kellellä oli hea maine ärimiehenä 90-tatteella, niin näet on jäänyt yhden voi teisen asiakkaan vahelle on tullut minkit asiat ilmisiksi ja yhdiskunnat sitä enemmän ei salli ja paljon nendest inimistä on tempunut ära suuremmasta äristä ja kolinut välismaalle. Ja Eesti on niin väikkä riik, että tänäisellä päivällä se maine on isekin minun arvosta, niin se on kutakin väkä voimentunut siinä. Että kun kellelläkin minkin vika on, sitä kohe tälle tulettakseen mielteen. Ottaa väkä kauan tänään, että antakseen anteeksi, ytlemme äririnkoita, että se voi pikemmin avalikkuisen puolta, kuin keegi on minkin vale asiaka saanut hakkaamaan. Ja isekin kun koko ajan tälle sitä tulee tätä mielteen, niin siis tämän internetille, kun teet vaikka se Google-otsin, kun niin kohe ujuvat jälleen ylös kaikki probleemit, missä on ollut, missä mainet kahjustavat. Ja siinä ei ole nagu Amerikaset, niin teki minkin probleem maineka, niin vaihtat natukkenen nimeä ja kolit 3000 kilometrit teiselle rannikulla ja alustat värskeet otsasta pihtaa. Mä hiljutti vaatasin listiä Eesti kaikkein ihaltusväärsemmattesta työantijattesta. Ja sieltä oppis oli ensimmäisenä Eesti Energia, siis oli suuret pankat ja suuret telekomfirmat, kelle
juhti sitten me siinä näemme, siellä oli Kaupanmaja, oli ABB ja Nortal ja kaikki on siis kaikki parimman maineekaan ihaltusvärsimmät työnantajat. Ja missä ne siis kaikki yhdentävät, että kun me mötlemme sitä valtkontaa, niin keiki voiko usin väittää, että ne ei ole nagu niiltä eltinkimättä kaikki sellaiset väkä attraktiiviset niiltä seksikkät valtkonnat, kun voiko mitäkin suuria uusia asioita ettevättä. Tekelikut kinlasti saapaka, niin monelle nuorelle se voi tuntua, että on kusakille pönevämmaitkin asioita. Voi olla ne kaikki yhdentävät se, mitä ministeri Palo ytlesi siinä, että on suuret firmat, kun on niin väga paljon pöydätty tähdellepanoa juhtimiselle. Kun on työsti professionaaliset juhit, kes vastuttavat sen leesteet, niin firma teep kaikkea öijättiä. Kun tämä pikka aikaa teep kaikkea öijättiä, no järjellikult se hea maine tulee ja kasvaa. Kun mä lukesin samutin näiden suurten ihaltusvärsemmätten firmatten interviewsit, niin silloin mulle paisti silmää, että kaikki rääkisivät samaa juttua, pianko samaa juttua, hias töökeskonnasta, väärillisestä tasusta, usaltusväärsuudesta, juhtit ja hiasta suhtumisesta tööttäjättesse, karjäärivoimallustesta, ihmisen enese initsiatiiville orienteerutut juhtimisesta, firma voimasta olla Turun liider ja stabiilsusta. Tekelt ikatti sarna jut ikalla puolella. Et voi järjestää, että hea maine saap, kun tekutset stabiilset ja ei pidä eeltinkimättä tekemään suuria yllätyksiä. Ja teisaalta kun vaatataan neitä firmasit, missä on oma hea maineka kaottanut nyt viimeisellä ajalla, niin mä näkin sieltä samasta lististä oli kukkunut Estonian Air. No ilmselt mitte selletettu, että siellä oleks järsku tööttäjät hakattu kehvasti kohtelemaan, vai pikemmin selletettu, että siellä oli kellellekin yliambitionikkaat oottuset ja ärilliset plaanit, missä läksit luhtaa. Ja tänu sellelle, että keiki yrittäisi hyppätä yle oma varjun, niin se antisi tekelle suuret takaisinlöökin terve firman maineille. Ja menneet parastat varemmin, se oli Baltic Erika, siellä oli tekelt väkä ambitionikkaa plaanika firma, missä tahtis valluttaa se Otava lennu Turun siinä Pohja-Euroopassa. Ja aika siellä hakkas niin Suuromanik ja juht vaidlemaan lätti riikika. Kohuttava lööki antis firman maineelle. No, juht on vaihtoehto, ja nyt on jälleen parastat, niin saatut sitä maine kahjuu parantata. Ja mä lätätte sitä, kun Tallink kostis, niin Siljalaini. Väkä hea maineka Tallink ja tekelikut, niin terve Eesti yhiskont väkä röömus selle yle, että nyt ostamme niin suure firma. Aga no Silja tööttäjätte jaoks Tallinkin maine ei ollut vielä samalla tasemella ja siellä tekisi kohena kuin höörumiset ja siis kun Tallinnan juhit läksit yhdellä korralla Ruotsiin ja vaikka pitu oli ja hommi, kun minkit sehkeutuset käisit, no millisen suuren löökis antis tekee terve firman maineelle. Mä lähetettekö vielä tänään siellä päivällä, no minkin pitu oli siellä. Ja tekelikut, niin taitse tyhjine asia niin suuren firmajaoksi, aga no väikkeistä asiatessa ne asiat tulevat. No, firma hea maine on väkä tähtis, no elkeikö selletettu, että niin tömmätä liki anteekkaita ihmisinä, kun jälleen ministeri Palosiin ytlesi, että köikö on tänäisellä päivällä kiinni sellestä, että kas meillä on kaikki parimmat tööttäjät firmassa, vai mitte. No kas firma voi olla liika hea maine. No maine on sellainen asia, millä sellelle ei tohi firma juhtkoon liika paljon tählepanu pöörätä. Sitä ei saa liika paljon kommunikeerita ja röhuttaa, että me nyt olemme kaikkein tupliimia ja paremmat. Tekilikut se ei anna mitäkin juurteen ja ainukkeinen minun arvosta tulemus on se, että niin hakattaa kun tööttäjät teki tämä yleliikseen tohtuseet. No kun me nyt olemme siis niin superfirma, niin miksi meidän rohkean palkkaa sinne maksta? Niin se on asia, millekä ei tohi liialtata. Ja samuttikaan, että se maine koko ajan, kun alkuisessa mainisin, niin se yhiskonnassa niin toimuvat muuttuiset, mitä hea maine tähentää, ja Euroopassa on aika paljon, mä näin itsekin advokaadibyroot Länne-Euroopassa, että kuitenkin nämä tunnettavat survet, selleksi, että hoitaa hiat mainet, niin on keskonna, ytlemme se keskonna söpralikkus.
niin suuret Inglismaan advokaatit murtavat peat selle, että kuinka se suur advokaadibyroo voiko olla rohkeammin keskonasöpralik. No mulle ei kohe tule mieleen, että niin, kuinka me esitteeksi oleksimme väga keskonasöpralikut, kun me siellä oma konttorissa ainult istumme ja paperit natukkene, niin pööräämme ringi. Ja ikä aasta vähemmän ja vähemmän. Ja teinen teema, missä koko ajan nousee rohkeammin esille, on se korporatiivinen sosiaalinen vastuuttuus. Niin, se on jopa meillä siinä, ja mä arvaan, että se lähiaastatteella nousee järjestä rohkeammin ylös, että se on se hea maine, yksi alustala sitten on, että mitä firma saa antaa takaisin yhteiskunnalle. Aga no samassa niin löpettuseksi hea maine, mulle tulee se Herzbergin teoria, missä mulle hästi meeldii, että tegelikult firma, että ihmisen selliset että on kaksi asiaa Herzbergin teorian järkiä, missä on niin, että yhdet asiat ihmisellä tekevät rahulolu, aga oppis teiset asiat tekevät rahul olemattusta. Ja ne, missä tekevät rahulolu, niin ne on ne tegelikult motiveerivat faktorit. Ja ne, missä potentiaaliset tekevät rahul olemattusta, ne on ne hygieniafaktorit. Ja ne hygieniafaktorit on nagu näiteks töökeskkond, suhteet ülemuse ja kollegite vahel, palk on hygieniafaktor, ärge unustage seda, firmaväärtuset ja hea maine. Kõik on ülitähtsad asiat, aga nendega ei tasu liialdada, sest ükskõik kui head need on, need ei pane inimest pinguttamaan rohkem. Sama se palkajut. Mä pole yhtki inimest näinud, kes ütleks, että ta on ülemakstud. Inimeset harjoitat alati ykskõik selle tasemega, mis on ükskõik kui kõrge se on. Ja tegelikult motiveerivat faktorit, mis panevat inimisen ennast erilliselt liikkumaan, on siis saavutuset. Iniminen tunneb, että saavutetaan mitäkin tunnustustööstä. No Eestis on jopa sitä ammuteatut on jo, mä en tiedä mitu 100 aastaa vanha ytleminen, että kiitä lolli ja loll rapap. Niin. Vastutus on jo motiveerivam olla suurylemus väikses firmas kuin väikke allu suures firmas. Karrierivoimaluset, tulemustasu ja elköikä siis työ ise enesestä. Ja aitäh teille. Aitäh, Agu Sorainen. Mul on endal üks küsimus, et tegelikult olen tahtnud seda tükk aega küsida, et Allar Jõks, et omal ajal kui lõpetas õiguskantslerina. Et ma ütleks nii, et ta võis olla iga advokaadibüroo unistus, et selline mees endale saada. Et kui keeruline oli sellist meest enda meeskonda motiveerida? No, mitäs mä ütleksin, että niin, mä helistäsin Allarille umpes kohe tollal, kun tää lahkus sieltä oikeuskansleri ametista. Ja mä ütlesin natukkene riski peale minä, aga kui sampus tahab, niin siis tasub proovida. Ja Allar siis oli tollal niin ütlenyt jopa Mart Laarille, että täällä on se Gruusia-projekt puoleli. Ja Allar ütles, että tulemme takaisin teema juurde aasta pärast. Ja se mä panin kalenterissa, että aasta pärast helistä Allar Jöksille. Ja siis õnnestus. Nii lihtne see oli, et oluline oli õigel ajal õige kõne teha. Ja. Aitäh, et on saalis küsimusi. Valdo, ole hea. Aitäh, Agu, toreda esinemise eest. Mul on selline küsimus, et sa mainisid, et roheline olla ja keskkonnasõbralik büroo olla on väga raske. See on osa mainest. Kas sa ei ole mõelnud luua paberivaba advokaadibüroo? Me olemme sellest rääkinud ja tegelikult se tuleb nii automaatselt, niin iga aasta me ostamme vähem paperia ja vähem trykkime sitä väliä. Niin, me ei ole sitä nagu võtnud sellisena suurena nyt kohustusena, että ärkää trykkikää mitäkin väliä. Et mä ise näen näiteks oma paperites, että kun mä mitäkin asiaa vaatan ekraani peal, vaatan 2-3 kortaa yle, ja siis mä trykkin selle väliä, ja siis mä luen paperilta nagu möttega, niin ikka mä leian vikasit sieltä paperin päältä, mitä mä ei leia sieltä ekraani päältä. Et se on natukkene työharjumustesta kiinni ja ytlemme, ka tööiseloomusta, että meidän ametissa neid vikasit väga paljon ei tohiks olla. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Ole hea, Andres.
Agu, mul on sulle küsimus, et kui sa tõid välja need nii-öelda hea mainega ettevõtted, siis need kõik iseloomustas tegelikult sellised tugevad finantstulemused. Kuidas saaks olla hea mainega ettevõtte, kellel ei ole nii head finantstulemused? No, meil on ollut, mäletän Amazon näiteks, mis tegi 10 aastat tegi kahjumi ja juppe hea mainega, kõik nagu arvasti maailman parin firma. Aga no, lihtsalt oli vaja myyä uskua ja lopuksi nyt vist hakannut tekemään niin väga suurt kasumia. Niin. Eikö se kombinaatio on erinevatest tulevikoootustest? Aitäh. On veel saalist küsimusi? Et ma ise küsin ühe sellise, võib-olla natuke provokatiivse küsimuse, aga teie advokaadibüroo on Eesti büroo, mis on laienenud piltlikult öeldes idas, et Läti, Leedu, Valgevene. Mis on see põhjus, et ei vaata näiteks Põhjala turgudele, et kas sinna Eesti ettevõttena on tunduvalt raske minna? No, strategia nagu alati, niin strategia yksi minun arvosta põhiasia on se, että mitä me ei tee. Että väga kerkki on tehdä köykkeä, aga me olemme otsustanut, että se kus me olemme, me tahamme olla selkeä turuliiter. Me olemme leidnut, että on 4 riikkiä, kus me saamme olla, kus meillä on potentiaal olla selkeä turuliiter. Meillä ei tasu minna nentelle kypstelle turkutelle, vaan pikemmin tehdä koostyöt nente parimmatte advokaadifirmat ja me väga paljon refereerimme töötteine teiselle, että kun estifirmat lähevät Suomeen, siis me oskamme soviteta nentelle väga häitä advokaatteja siellä ja vastupiti. Aitäh, Agu Sorainen.